En ole sinällään yllättynyt, että Jari Lindström on tämän kyseisen selvityksen takana. Ja taas tietynlainen esitys siitä, minkälaista paskaa persut onnistuu tekemään ministeriöissään. Mutta kyseessä on siis yleinen selvitys suomalaisista oikeistoista, joka nyt ei ole itsessään tietenkään huonoa tutkimuksena, mutta kun tutkimuksella on selkeä agenda oikeusministerin kautta, ja se agenda on oikeastaan se, että pyritään tämän kautta pikkuhiljaa muuttamaan rangaistuksia vastaamaan tätä oikeustajua, joka on aika selkeästi Lindströmin tavoite tässä. Eli toisin sanoen viedään Suomen oikeusjärjestelmää historiallisesti taaksepäin. Mutta se yleisesti, mitä puhutaan oikeustajuna, niin on siis se, että miten kansalaiset kokee itse, että onko joku tietynlainen päätös oikeudenmukainen vai ei. Ja tietenkin on vaikea puhua monissa tapauksissa jostain oikeustajusta tai kansanoikeustajusta, koska mikä on kansanoikeustaju? Ja tämä nyt näköjään pyrkisi vastaamaan siihen, mutta se on tietyllä tavalla, siinä menee semmoinen asia, tai asia, mikä mietitään, että mitä merkitystä sillä on, mikä kansanoikeustaju on. Mun mielestä sillä ei yhtään mitään merkitystä. Se on ehkä vähän outo asia, koska mitä jos kansanoikeustaju on moraaliton? Mikä tekee kansanoikeustaju sitten automaattisesti oikean? Ja tämä on semmoinen omituisen asia ihan filosofisestikin mietittynä. Että missä kysymyksissä enemmistön näkemys on oikein? Me voidaan ainakin sanoa, että enemmistön näkemys, siellä ei ole mitään tekemistä vaikka matematiikan kanssa tai logiikan kanssa. Mutta sitten, että onko siellä etiikan kanssa jotain tekemistä? Mm-hmm. Sitten me voidaan miettiä, että okei, miksi silloin etiikan kanssa tekemistä? Ainoa perustelu ei mun mielestä voi olla se, että koska etiikka on enemmän subjektiivista kuin matematiikka, niin se automaattisesti tarkoittaa, että siinä vaikuttaa enemmistön mielipide. Samalla tavalla muuta sanoa, että musiikin tai taiteen hyvyyden määrittää automaattisesti myyntiluvut. Eli koska kansan musiikkitaju on sitä mieltä, että Justin Bieber on parempi muusikko kuin Beethoven, niin Justin Bieber on parempi muusikko kuin Beethoven. Et mun mielestä pelkkä subjektiivisuuden aste ei riitä kertomasta. Mutta jos kyseinen asia koskettaa kansaa, niin silloin, eli jos puhutaan demokratiasta, kyllähän oikeuskäytännötkin koskettaa kansaa, mutta kun kansan oikeustaju ikään kuin määrittelee kaikki mahdolliset oikeuskäytännöt ja sellaisista lähtökohdista, joita me tuskin voidaan hyväksyä, koska on tietenkin selvää, että jos kansa ikään kuin, vaikka kansan äänestyksellä päättäisi kaikki rangaistukset, niin ne olisi yhtä kovia kuin keskiajalla rangaistukset. Tietenkin tämä nyt on stereotypia keskiajasta, mutta käyttää sitä, kun ihmiset ymmärtää, mitä sitä tarkoittaa. Ja eli tässä niin kuin jää kysymykseksi se, että mikä meidän rikosoikeuden tarkoitus on. Mun mielestä suomalaisessa systeemissä on selkeästi kyllä rangaistus yhtenä elementtinä. Jos se ei olisi, niin meillä olisi pelkästään kaikki hoidettavissa tai kaikki hoidettaisiin sovittelun kautta. Niin kuin sitä itse asiassa jossakin tapauksessa on tehty joissakin tietyissä historiallisissa tilanteissa, esimerkiksi jossain sisällissodan kaltaisissa tapahtumissa, ei Suomessa, mutta niitä on tiettyjä tapauksia, en nyt muista ulkoa, mutta Afrikan puolelta, mistä on tunnettu restauratiivinen käsitys oikeudesta. Mutta se, mikä Suomessa on selkeästi, on se, että tämä ei ole pelkästään rangaistuslähtöistä, vaan Suomessa on selkeästi niin sanotusti yhteiskuntaan palauttamisen näkökulma. Eli se, että ja sitten myös se, että ne syyt, jotka on johtanut siihen rikokseen, on todennäköisesti yhteiskunnalliseen asemaan liittyviä syitä, jonka esimerkiksi koulutuksen puute ja työpaikan puute ja syrjäytyminen ja muut, jonka takia sitten se vankilasysteemi ei pelkästään
pidä henkilöä siellä vankilassa, vaan myös pyrkii palauttamaan työelämään ja antamaan, no, vaikka tarjota opiskelua, erilaisia kursseja ja muita. Ja niin kuin, tietyllä tavalla se rangaistusaika käytetään lähinnä siihen, että opetellaan takaisin yhteiskuntaan. Pyritään korjaamaan erilaiset päihdeongelmat ja muut mahdolliset, mitä voi olla. Mutta se rangaistus on olemassa, tietenkin meillä on esimerkiksi sakkorangaistus. Sakkorangaistuksessa tuskin on mitään erityistä yhteiskuntaan palauttavaa puolta, eli se on ihan yksinkertaisesti sakko. Ja siitä maksetaan sitten se rahallinen, tai rahallisesti maksetaan. Ja se on itsessään selkeä, mutta Suomen oikeusjärjestelmä on selkeästi tämmöinen hybridin malli. Ja Suomessakin on itse asiassa malli, tai pyritään myös hoitamaan hyvin paljon sovittelun kautta asioita, ettei tarvitse siellä oikeudessa selvittää sitä. Myös sekin, että Suomessa on niin paska oikeussysteemi, että päätöksessä kestää ihan älyttömän kauan, ja se on jostain syystä sellainen järjestelmä, mitä oikeusministeri ei halua isoimpana Suomen oikeusjärjestelmään rasittavana tekijänä puuttua, vaan tärkeintä on se, että lisätään rangaistuksia, jonka kautta lisätään hirveästi kustannuksia Suomen valtiolle siitä, että rangaistuksia niin kuin, kovuutta lisätään. Tämä on sinällään vähän hassu, että ja mä en ymmärrä sitä semmoisena, tai se on hyvin ristiriitosta, että me rangaistaan rikollista sillä tavalla, joka aiheuttaa mahdollisimman paljon kustannuksia yhteiskunnalle. Tämä on hyvin omituinen näkökohta. Että mikä pointti meillä on antaa jostakin tietystä tuomioista 2 vuoden sijasta 4 vuotta tai 6 vuotta tai 8 vuotta? Mitä se parantaa asioita? Ei tietenkään mitenkään. No sit se, että no, pitää saada rangaistus, mutta mikä on rangaistuksen etiikka sit itsessään? Eli jos se väärinteko on tapahtunut, niin miten se on eettisesti oikein rangaista siitä? Sitten jos puhutaan ennaltaehkäisystä, niin sillä ei löydy minkäännäköistä todistusaineistoa, että automaattisesti rangaistuksia koventamalla vähennetään sitä itse rikoksien määrää. Ja se itse asiassa tuntuu olevan päinvastoin, mutta siis se on vähän vaikea sitten suoraan todeta, onko kyseessä korrelaatio vai ihan suora vastaavuus. Mutta tietenkin se, mikä itse pystytään todistamaan paljon selkeämmin, on se, että mikä on tämä rikoksen uusimisprosentti. Ja se on paljon alhaisempi monissa tämmöisissä yhteiskunnissa, jotka pyrkii palauttamaan, keskittyy siihen kyseisen rikollisen palauttamiseen yhteiskuntaan enemmän kuin pelkästään rangaistukseen. Ja Yhdysvallat on hyvä esimerkki siitä, että vankilaan joutuminen nostaa sun rikollisuusastetta, tai niin kuin sun todennäköisesti toteuttaa rikoksia sen jälkeen, kun pääsee vankilasta. Eli Yhdysvalloissa on sellainen systeemi, jossa ikään kuin koulutetaan rikollisia vankiloissa. Se on käytännössä, mitä se on. Ja mä en näe, mitä järkeä tämmöisessä systeemissä on, ja se on tullut juurikin siitä, että on leikitty sillä kansan oikeustajulla, että joo, pitäisi olla näin kovia ja näin kovia rangaistuksia. Siellä on Lindströmin kaltaisia populistisia poliitikkoja, jotka pyrkii saamaan ääniä sillä perusteella, että he vetoavat pelkoon ja turvallisuuden tunteen puutteeseen, jonka kautta pyrkivät sitten kalastamaan ääniä ja pyrkivät lisäämään enemmän rangaistuksia. Kaiken näköisiä 3 strikes and you're out -tyyppisiä, eli 3 mitä tahansa rikosta, niin sitten tulee tämmöinen tietynlainen ekstra tuomio. Mä nyt en muista, missä muodossa se tällä hetkellä on. Mä muistan vaan, mitä 90-luvulla muistaakseni Jenkeissä eräs poliitikko ajoi, ja sitten se löyvi läpi muutamissa osavaltioissa. Tietenkin unohtamatta, että Yhdysvalloissa vankilat on hyvin iso business. Ja lukuiset ironiat siitä, että vapaimmassa maassa on eniten vankilassa porukkaa. Mutta se, että kansan oikeustajun ongelma liittyy juuri siihen, että sille ei ole kosketuspintaa todellisuuteen. Eli kun oikeus- ja rangaistuskäytäntöjä pohditaan niin sanotusti siellä
asiantuntijaeliitissä, niin ne ovat yllättäen kaikista järkevimmät tai järkevimmiten rakennettu sen kautta. Ja me voidaan aina olla sillä, että olisi kiva, jos asiat olisi näin, mutta sitten kun oikea maailma vähän vaatii erilaista lähtökohtaa. Mä en ihan vain pelkästään periaatteen vuoksi haluaisi lisätä Suomen rikollisuutta tai kaksinkertaistaa Suomen rikollisuutta johtuvaksi siitä, että me luodaan sellainen yhdysvaltalainen oikeussysteemi, joka kasvattaa tosiaan niitä rikollisia. Me voidaan niin kuin olla se, että tosi kiva, että meillä on tosi kovat rangaistukset, mutta sitten yhteiskuntatieteelliset näkökannat me huomataan, että okei, no se lisää meidän rikollisuutta ja mä mieluummin näkisin pienemmän rikollisuusasteen kuin hyvin suuret rangaistukset ja hyvin suurin rikollisuusasteen. Ja tähän myös perustuu se, että miksi hyvin paljon epäröidään laittaa ensikertalaisia vankilaan, koska se yksinkertaisesti kasvattaa heistä enemmän rikollisia kuin se, että heitä ei laita vankilaan. Ja tietenkään ei tämä tarkoita sitä, että asiat on täysin huomioimatta, vaan sitten on juurikin ehdonalaista vankeutta. Ja sitten on tietynlaisia asioita, mitä voidaan tehdä myös, että pyritään kuntouttamaan tätä henkilöä sitten niissä olosuhteissa, missä hän tulee olemaan. Riippuu vähän siitä, mikä se rikos on, mikä se luonne on. Ja ehkä jos mä vielä palaan siihen kansanoikeustajuun, niin eihän se tietyllä tavalla ole mitään muuta kuin yksinkertainen mielipide. Ei se perustu mihinkään päättelyyn. Toinen tietenkin on se, että kaikki mediat, jotka virheellisesti uutisoivat jatkuvasti erilaisista oikeustapahtumista, niin jättää huomioimatta hyvin paljon, aika monesti tarkoituksellisesti. Ja esittää asiat niin, ettei maallikko edes pysty ymmärtämään, miksi se on käytetty tämmöistä tietoa käytäntöä siinä. Ja ei ole ihmeistä, että on eri käsitys niin kuin siinä oikeustajussaan vähemmällä informaatiolla kuin mitä henkilöt, joilla on useiden vuoden kokemus aiheesta. Ja pitkäänhän siis lautamiehet on tietyllä tavalla ollut se kansanoikeustaju, enemmänkin satunnainen otos ihmisiä, joilla on typeriä mielipiteitä siitä, miten se pitäisi hoitaa käytännössä. Ja lautamiehet on aika lailla poliittisia nimityksiä, ja ainoa syy, miksi lautamiesjärjestelmä olemassa on poliittinen. Ja no tietenkinhän meillä on myös sitten, julkisesti käsitellään tai kaikki oikeudenkäynnit on julkisia, tietenkin tiettyjä poikkeuksia, jos on hyvin arkaluontoisia tapauksia. Ja se perustuu sitten tietenkin siihen, että voi olla se luottamus yleisesti oikeudenkäyntiin, ettei ole niin kuin suljettuja omien takana tuu jotain ihan mitä sattuu päätökseen, kukaan tiedä mihin se päätös perustuu tai mihin tuomari tulkinta perustuu. Mutta mä en onnistu näkemään mitään pointtia kansanoikeustajussa muuta kuin mielipide suurin piirtein samanarvoinen kuin, että onko mansikkajäätelö hyvää vai ei. Siis, mä oon aina välillä huvikseen keskustelua asiasta, vaikka tiedän, että se on hyvin tulenarka, mutta joidenkin ihmisten kanssa. Ja ne, jotka vaatii kovin perannustuksia, niille ei tunnu olevan mitään hajua siitä, että mihin Suomen oikeusjärjestelmä perustuu ja mikä se pointti on ja miksi se on toimiva ja paljon toimivampi kuin niiden maiden, missä on hyvin kovat rangaistukset. Ja yleisestikin semmoinen koston etiikka on hyvin omaperäinen, ja hyvin ironisesti monet rikokset nimenomaan perustuu vähän niin kuin kansan oikeustajuun ja kostoon. Hyvin monien rikoksen taustalla on oman oikeustajun kautta päätelty oikeus kostoon. Kansan oikeustaju on hyvin vähän sama oikeustaju, minkä takia ihmiset tekee rikoksia suurin piirtein. Riippuu tietenkin rikoksen tyypistä. Mutta ainakin jos puhutaan väkivaltarikoksista, ja tietenkin niissä on kaikkia impulssia ja kännissä ja bla bla bla. Tai varsinkin murhat ja kaikki tämän tyyppiset. Kateudesta ja muusta tai koetusta uhasta, joka nyt oikeasti ei ole uhka. Tässä mielessä,
Ja varsinkin mä nyt vielä ehkä oikeusministeriöstä ja sen verran, että se on tosi kiva myös, että niin kuin, niinkin pieni asia kuin oikeusministeriö on annettu niin puolittaiselle ministerille annettu. Ja mä vielä sanoisin Lindströmin pätevyyttä vielä itsessäänkin. Vaikka siis yhden asian ministeri, niin saisi kuitenkin puoli ministeri oman pätevyydensä johdosta. Eli meillä on niin kuin 0,25 ministeri hoitavassa oikeusasioita, jolla ei ole myöskään minkäännäköistä pätevyyttä hoitaa oikeusministeriön salkkua. Ja sitten, että oikeusministeriössä on vaarallisia tällaiset populistiset henkilöt, jotka ei perusta oikeudellista tai oikeudellinen oikeusjärjestelmää siihen, että siinä oikeasti pyrittäisiin ikään kuin parempaan huomiseen, vaan pyritään rikollisille tyypillisille etiikka-ajattelulle, että on moraalisesti oikein kostaa jollekin jostakin teosta käytännössä. Mun mielestä siinä joku sakko on semmoinen ihan oikeutettu niin sanottu kosto. Ei ehkä siinä mielessä, mutta sillä tavalla, että me halutaan jonkunnäköinen sanktio jostain laista. Ja tämähän se pointti, että me voidaan osoittaa siis kyllä, että sakotuksella on vaikutusta käytökseen, mutta juurikin tämä, että me puhutaan vakavimmista rikoksista, koska ei normaali ihminen, mutta ei yleensä ihmiset ole sillä, että jos niillä ei jotain lakia, että ne ei saa tyyliin tappaa jotakin, niin ne heti mene tappamaan jotain. Siinä on aika iso kynnys, että sä tapat jonkun ihmisen, joten siihen ei tarvitse lainsäädäntöä. Joku ei ole silleen, että ai vitsi, mä niin haluaisin tappaa ton, mutta kun tämä lainsäädäntö. Se vaikuttaa ainoastaan siihen, että sit kun se on tehnyt sen tapon, niin sit se ehkä yrittää pettää jälkiään, se on se vaikutus. Jos meillä olisi lakia siitä, niin sen ei tarvitsisi peittää jälkiä, mutta kun meillä olisi laki, niin se tietää, että se voi jäädä kiinni, niin se peittää jälkiä. Tappo nyt on vielä parempi esimerkki, kun tappo tarkoittaa ei-suunniteltua henkirikosta. Ja sitten taas murhassa on se suunnitelmallisuus, mutta jos joku niin suunnittelee jotain tämmöistä tekojen tekemästä, niin siihenkin taas sen suunnitelmiin tulee enemmänkin tekijään sitä, että se toivoo, että se ei jää kiinni, mutta se silti tulee toteuttamaan sen murhan. Kun taas sakossa sitten on, kyse on niin triviaaleista asioista kuin jostain ylinopeudesta tai roskaamisesta tai punaisia päin menemisestä tai tämmöisestä. Käytännössä semmoisia tekoja, joita kuka tahansa ihminen voi tehdä, eikä tarvitse olla mitenkään paha ihminen tai muuta, vaan voi olla yksinkertaisesti kiire, jonka takia on iso taipumus ajaa punaisiin päin, mutta sitten pystyy rahallisen riskin laskemaan, että okei, no tästä voi jäädä kiinni tai muuta. Et siihen sitten perustuu enemmänkin se sakottamisen, ei voi puhua insentiivistä, mutta siis siitä, että se ohjaa sitä käyttäytymistä. Mutta tietenkin myös se, että kun siinä ei oikein ole myöskään mitään tämmöistä yhteiskuntaan palauttamista, ellei nyt ole joku, joka sit ajaa joka viikko ylinopeudessa, tietenkin sieltä otetaan sitä auto pois ja muuta. Mutta siinä ei oikein ole sinällään mitenkään yhteiskuntaa palauttamista, koska mä sanoin, että siinä ei ole mitään tekemistä, että kyseessä olisi joku asia, mitä ei ole opittu, josta pitäisi palauttaa. Ehkä sit enemmänkin joku rattijuoppous tai muuta, mutta niihin liittyy sitten alkoholismi ja kaikkea muuta tällaista. Mut kasvavissa määrin myös tämän oikeustyön lisäksi on muutenkin sellaisia monia asioita, missä perussuomalaiset populistisesti pyrkii nostamaan tätä niin kuin kansalla oikein mielipideasioista, kun kansalla on hyvin väärä mielipideasioista. Ja se johtuu enemmänkin vaan siitä, että kansalaiset tämmöisenä omituisena kollektiivina, niin ei ole joka asian asiantuntijoita. Se on vähän sama, että meillä olisi tiedettä, jota kansalaiset tekisi, ja meillä olisi kansan tiedettaju, jonka perusteella tehtäisiin tieteellistä tutkimusta. Et meillä on ihan syystä erikseen oikeusoppineet, tuomarit, lakimiehet, syyttäjät ja niin edespäin, niin edespäin, jotta voidaan välttää ylilyöntejä, jotta voidaan tehdä toimiva systeemi. Ja myös se, että näissä on aika paljon, tässä laki on vähän hassu asia ja oikeuskäynnit ylipäätänsä, koska laissa se eettisyys on vähän tietyllä tavalla jopa toissijaista johtuen siitä, että koska
lakien ainoa tarkoitus ei ole rangaista vääristä teosta, vaan lakien tarkoitus on tietyllä tavalla luoda sitä yhteiskunnallista muottia, jonka sisällä ihmiset toimivat. Eli meillä on tietenkin paljon lakeja, jotka ei niitä liity suoraan, vaan onko se joku moraalisti väärin vai oikein, vaan se, että kun meillä on se laki, niin se pystyy ohjaamaan oikealla tavalla sitä käyttäytymistä. Ja tekee samat pelisäännöt kaikille. Eli että on jonkunnäköistä johdonmukaisuutta yhteiskunnassa, kun toimii yrittäjänä tai kansalaisena tai missä tahansa asemassa tai toiminnassa. Ja tietenkin myös kaikki lainsäädäntö sitten julkisella hallinnon virkamiehillä ja muilla. Ja sitten on erikseen tietyllä tavalla se, en tiedä sanoisiko eettisyyteen liittyvä lainsäädäntö nyt kuitenkaan, mutta kuitenkin niin sanotusti selkeästi vääristä teoista liittyvät, siis varastaminen, tappaminen ja kaikki tämän tyyppiset. Plus sitten se, että meillä on paljon semmoisia asioita, joissa on hyvin vahvat tunnelataukset. Ja jos joku koskaan sanoo, että no mut jos sun kohdalla tapahtuisi, niin mun vastaus on se, että ei ihan sama. Mä tiedän, että mä ajattelisin asiaa epärationaalisesti ja tunteellisesti, ja mä toivoisin, että muun sovellettaisiin yhtä niin kuin rationaalista käsittelytapaa oikeudessa. Et ei tunne voi olla argumentti jollekin tietylle rangaistukselle. Vaikka emotivismi on ihan jännä eettinen suuntaus, mutta siinä on paljon ongelmia. Myös paljon positiivista. Tunteella aina joku rooli on eettisyydessäkin, mutta se ei ole ainoa rooli. Ei voi olla niin, että koska tuntee jotenkin vahvasti epäoikeudenmukaisuutta, niin se on epäoikeudenmukaisuutta. Eli jollekin pitää olla myös perustelunsa. Joo. Ja tosiaan tämä tutkimuksen loppuraportti tulee tuossa kesällä 2017. Eli se positiivinen puoli on, että toivottavasti Lindström osoittaa suuren epäpätevyytensä ja häipyy virastaan siihen mennessä. Tai sitten on niin epäpätevä, että ei osaa niin kuin se loppuraportin pohjalta toimia ministerinä. Eli jotain näitä kahta asiaa odotellaan. Tietenkin oikeusministeriössä on muitakin henkilöitä kuin Jari Lindström, ja taas kerran tämä ikuinen kysymys on siitä, että kuka sitä valtaa käyttää. Varjojen virkamiehet vai sitten Lindström, kuka tämän taustalla on, mutta veikkaan, että Lindström on vähän niin kuin ottaen huomioon hänen lausunnot ja muut, ja miettien aikaisempien oikeusministeriöiden tekoja, jotka ovat lähinnä olleet juurikin sitä, että on pyritty pois tästä kansanoikeusta, josta eikä sinne päin. Mutta johtuen siitä, että lautamiesjärjestelmä on niin poliittinen järjestelmä, eli siellä on poliittisia virkanimityksiä ja hyvin monet kunnallispoliitikot ovat lautamiehiä, niin se on tietenkin jäänyt semmoiseksi kuiseksi asiaksi, mutta sitä on silti vedetty pikkuhiljaa vähän, niin kuin otettu pieniä paloja lautamiesjärjestelmästä, niin pieniä paloja ne pikkuhiljaa, että ne ei ole ehtinyt tietyllä tavalla reagoimaan siihen tai nostaa suurta haluata. Näkee sitten, mitä sen suhteen kyllä. Mut joo. Katsotaan, mitä tapahtuu sitten kesän 2017 jälkeen. Laitan tämän artikkelin tuohon alle.